ollaan just täällä kauppakeskus Kaaren Prismassa. Me tultiin ostamaan tänne hammasharjan ja sitten kun me tehdään tänään keittoa, niin keittoon aineksia. Jep. Mennään. Joo. Me ollaan siis nyt leluosastolla. Niin täällä on kaikki hauskoja. Mä tiedän mikä tää on. Ja tää. Tää on sellainen labyrinttipeli, että tässä pitää ratkaista labyrintti. Ja sitten tää on sellainen, että tää piippaa jo, jos osuu näihin reunoihin. Että joilla on penseteillä, niin pitää ottaa toi, eikä saa osua mihinkään muuhun kuin vaan siihen. Hyvä. Juu. Nice. Ja sitten... Me mennään nytten varmaan hakemaan se hammasharja. Niin. Mä oon nytten täällä, jossa on tällaisia jääkaappeja ja sitten täällä on pakastimi ja täällä on joitain juttuja, jos mulla ei oo mitään hajua. Ja sitten kun mennään vähän eteenpäin, niin täällä on jääkaappi ja pakasti. Voitko auki? Osa. Tällainen. Missä on ruoka? Juu. Tässä on tällaisia, mitä tänne voi esimerkiksi laittaa. Täällä on sieniä, tomaatteja, sitten täällä suolakurkkua ja jotain. Tai mitä tää nyt ikinä onkaan. Sitten kasviksia, maitoa, juustoa, banaania, voita ja kalaa. Täällä on Hyvä. niitä tällaisia. Joo. Mennäänpäs eteenpäin. Halloweenia. Aha. Kohta tulee joulu. Niin. Mitä sä tarvitset? No, nyt mä en ehkä vielä tarvitse, kun Halloween ei ole vieläkään. Okei. Mut mennäänpä sitten tänne ruokalaan. Okei. Mennään. Me ollaan just nyt kotona, niin me tehdään nyt tätä ruokaa. Tää keitto on aika alkuvaiheessa. Mä oon pilkkonut nyt tomaatit ja nyt mä pilkon sipulia. Me tehdään sellaista ruokaa, johon tulee tomaattia, sipulia, porkkanaa, perunaa ja tällaisia ihan perusaineita. Nyt mä lisäsin tänne nämä tomaatit ja muut sipulit, niin kun tää nyt vähän poris äsken, niin siksi mä laitoin tänne nyt nää ja nyt sekoittelen näitä. Tästä tulee ihan 100 varmasti hyvä. Mä sitten erikseen sellaisen pienen pätkän sitten videon loppuvaiheessa, että mä maistelen tätä keittoa. Alkaa koulu, ihanaa. Tahdon pihan livahtaa. Olen iso koululainen, reipastakaan luokkalainen. Tässä alkaa koulu, ihanaa. Laula vaan meidän koulun aloitusbiisi. Se oli meidän tämän ykkösellä, se oli eka, mutta se oli vaan nyt alkaa koulu. Mutta nyt tuli sellainen, että taas alkaa koulu, kun pari kuukausi sitten, vähän yli kuukausi sitten, niin alkoi koulut. Niin mä oon nyt tokalla luokalla. Mä laitoin Nessun, koska mä unohdin, että mä en ollut laittanut vielä sitä ja kokkaillessa sotkee, että mä en halua mun lempparivaatteita sotkea, niin siksi mä laitoin Nessun nytten. Eikö se olekin hieno? Ja tää annuskin on niin hyvän näköinen. Nyt nämä kaikki ainekset on pilkottu ja laitettu tänne. Mä oon kattonut tän monta kertaa tänne sisälle. Se on maailman paras. Ja se tuoksuu tosi ihanalle. Te saatte ihan kohta nähdä, että
kuinka hyvä se on mun mielestä. Mitä kautta 5 tai mitä kautta 10, riippuu kuinka hyvä se on. Ja mitä kautta 100. Jep. Juu. Ja tänään tulee myöskin yksi musiikkivideo, tai ehkä huomenna tulee vasta nämä videot, en tiedä. Mutta yksi ainakin musiikkivideo tehdään vielä. Ja sitten sellainen, että esitellään sellaisia Halloween karkkeja, niin ne me tehdään tänään ja editoidaan joku. Ne tulee varmaan huomenna ulos tai maanantaina, en tiedä. Mut joku päivä tulee kuitenkin ulos. Mut tänään me ainakin tehdään ne. Joo. Eli nyt kaikki ainekset on laitettu tänne. Mä oon kattonut monta kertaa jo, että minkä näköinen tää on. Ja tuoksuttanut maailman paras tuoksu ja maailman parhaalta näyttää. Mä voin näyttää. Ihanalta näyttää. Ai mitä. Sitten täällä on tällaista perunaa, porkkanaa. Täällä on tällaista lohta. Tällaista hyvää lohta. Sitä ei nyt näy, koska se on hyvin sekoitettu. Niin, tällaista. Savustelohta. Tosi hyvää. Joo. Ja tää porisee nyt vähän, niin mä en niin hyvin pysty hyvin puhumaan, koska te ette ehkä kuule niin hyvin. Niin siksi minä en puhu niin kovaa muutenkaan, koska te ette muutenkaan kuulis varmaan, mutta toivottavasti te kuulis sitten edes pikkusen. Eli joo. Maailman parasta. Mennään kohta maistelun pariin. Nyt me tehdään myöskin tällaista kuskusta. Tää tuoksuu vielä ihanammalle. Tää on tosi hyvää. Tää näyttää vähän tällaiselta, ihan perus tällaiselta joltain. Mutta oikeastaan tosi hyvää. Tosi hyvää. Mä tykkään tästä. Mä rakastan tätä oikeesti. Tekee mieli syödä tää kokonaan. Mutta enhän mä nyt tätä kokonaan voi syödä. Maha täyttyisi ihan liikaa. Mä nytten silitin tän tällaiseksi, mutta nytten täällä on kattila, niin kuin varmaan näette. Sitten täällä on tällainen reikäkattila tai sellainen. Ja sitten vielä tällaista. Tätä pitää laittaa tänne, että tää kuskus kypsentyy hyväksi. Tää on tosi tärkeää tehdä, koska muuten tästä kuskuksesta ei tule oikeeta kuskusta. Niin mä nyt vaan laitan täällä kauhalla tätä tänne. Mutta mulla vähän roiskuu, mutta ei haittaa. Tätä voi siirtää. Ja aina leivontapuissa sattuu aina sitä ja tätä. Niin, mun isä näyttikin, että täällä toinen ruoka porisee. No. Tekemään oppii ja mun laittaa ruokaa, niin aina sitä sotkee. Edes pikkusen. Nyt mä laitan kannen kiinni. Mun isä laittoi jo pisti tolleen, että toi on niinku vähän niinku kiinni. Ja sitten mä laitan vielä tähän kannen. Nyt tää pitää antaa tekeytyä valmiiksi. Ja sen jälkeen tosta tulee tosi hyvää kuskusta. Nyt tää on valmiina. Ja te saatte nähdä. Tää on tosi näköinen. Tää on kuuma, jos haluat tehdä tätä itsekin. Niin pitää olla varovainen, koska nämä reunat on tosi kuumia, koska täällähän on ollut tätä tulikuhaa vettä, niin nääkin on ollut siinä, niin pitää olla tosi varovainen. Nyt tää kuskus on valmista. Joo. Tää näyttää tosi hyvältä. Ja jos te olisitte täällä, niin jos te tuoksuttaisitte, niin mä uskon, että te tykkäisitte tästä tuoksusta
tosi paljon. Eli nytten me ollaan saatu kaikki valmiiksi. Me tehtiin tästä kuskusista niin tällainen ihana torni tai tällainen. Ja sitten me laitettiin ihanalle lautaselle niin tätä ihanaa juttua. Ja nyt mä maistelen. Mä voin aloittaa vaikka tästä kuskustornista. Eli mä leikkaan tästä. No ei tätä pysty leikata. Eikä pysty syömään haarukalla. Näin. No siis, tää ei ole nyt niin hyvää, mitä mä oon ennen syönyt. Mutta tää on tosi hyvää, niin mä sanon 4,5/5. Sitten maistetaan tätä. Maista vaikka... Mä aloitan perunasta. Tää on 5/5. Sitten syödään tätä kalaa. Mun on pakko sanoa, että on 6/5 tää kala. Tää on niinku tosi hyvää. Sitten tämä. Tää on 4,5/5 tääkin. Nää kaikki on niin ihanaa. Yhteensä nää on varmaan jotain 100/5. Oikeesti nää on tosi hyvää. Kannattaa tehdä. Tässä nyt ei nähnyt niin hyvin tätä, mutta siis tää on aika helppoa. Ostaa vaan kaupassa tällaista kuskusta riisiä. Sitten laittaa kuumaa vettä siihen, näin, laittaa sen jälkeen siihen kattilaan, jossa on myöskin se reikäkattila ja sitten vielä sitä leivinpaperia, tai mitä se nyt onkaan, niin sitä, ja sitten laittaa vielä uudestaan sitä kuskussia siihen. Ja sitten se on melkein heti sen jälkeen, niin sitten se on valmista. Sitten vaan laitat sen johonkin ja syöt. Ja tääkin on ihan helppo, kai te nyt keiton osaatte. Tässä on vaan ihan perus. Tässä on sipulia, sitten täällä on paprikaa, sitten tällaista savustelohta, sitten perunaa ja porkkanaa ja karria. Ei oo mitään pahaa, se on ihan perusmausteet. Juu. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa tilata kanavia ja tykätä videosta. Moikka!